Norrisin virhepistesaldo koko viikonlopulta, siis toisin sanoen 3 päivältä tasan 0 pistettä. Mistä se kertoo? Miten se on mahdollista näin tarkkaa työtä? No mulla on vaan niin uskomaton hevonen. Siitä on helppo olla samaa mieltä. Entä sitten hevonen on paitsi hyvä myös vaikutti kovin energiseltä ja eteenpäin pyrkivältä. Oliko se juuri sopivan reipas vai olisiko välillä toivonut, että olisi ehkä vähän rauhoittunut? Ei, kyllä se oli ihan sopiva. Et mä olin päättänyt, että tänään mennään lujaa. Uusinta sitten tuli ja siinä oli tosi pienet marginaalit. Mitkä oli tunnelmat siinä matkan varrella? Kuinka paljon jännitti? No, mä nyt keskityn ratsastukseen. Ammattilaisen puheesta lämpimät onnittelut ratsastaja Emma Bruedalle. Sitten Kati Kumpula, muistako oikein? Joo. Kyllä, Kumpulan tilalta. Onko tämä Norris ollut aina yhtä tämmöinen energinen ja urheilullinen pienestä lähtien? On. Otosiko siinä vaiheessa vielä, kun Varsale aivan pieni, niin ennustaa, että urheilullisesti tuo ihan näinkin hienoja tuloksia ja isoja palkintoja? No, Norris ei ole koskaan mennyt keskitie, se on jopa kumpaa reunaa. Ja se on joko tai, jos on asiassa hyvä, niin se on hyvä. Joskus se on vähän haastava. Otatko sanoa tarkemmin, mitä haastavia hetkiä hevosen kanssa on koettu? No kun se oli 3 päivää vanha, niin se osasi potkasta täysiä kohti. Ja osu aina, jos halusi. Onneksi sitten minä olen selkeästi oppinut myös muitakin tämmöisiä kasvattajia omistajia enemmän ilahduttavia taitoja. Lämpimät onnittelut. Kiitos. Kiitos vielä.